No niin, sarjassamme pikainen iltavideo vesisateessa ennen pimeää. Täällä on massikka hydrauliivia jälleen kerran. Sitä herkes sähkölohkot toimimasta. Ja mä askartelin tänne tämmösen komiat vivut, että pystyy tuolta kopistakin käyttämään tarpeen vaatiessa. No, sehän tämä. En mä jaksa tuota repiä irti. Huoltomies tiesi puhelimeensa kertoa, että tämä on rikki ja mitata ohomit. Ja, no, ne ohomit, ne joka kerta kun mittasi uudestaan, niin ne oli eriä. Ja sitten kun mä otin tuo irti ja pöydälle, niin sehän tää liitin, niin se kun vähän sormella tökkäs, niin tippui kokonaan irti ja siniseksi hapetunut piuhat sieltä, että no, siihen nyt tuli tilattua uusi tuo mutiikka, eli tuo se sähkölukko lässyllää sössössö hömppäpömppä joutama päiväsyys. Miksi tätä jos sanois? Eli aina kun raktorin laittaa käyntiin, pitää erikseen kuitata napista, että kyllä, minä haluan tälläkin kertaa käyttää traktoria. Niin. Mennyt nyt rikki tuo ja sekin yllättävää, niin 200 euron tuo solenoidi. Tosiaan, nämä ei ollut, oli paljon halvemmat kuin 200 euroa. Tein kuule ruosteista jenkatankua ja vielä ruosteisemmat mutterit ja sitten semmoisella hiekkapaperilaikalla oikein muotoili näppäräksä tuosta kaulaa ohensi, ettei ikävästi sormen kylkeen otakko. No, eipä noita nyt toivottavasti tarvi käyttää kuin erittäin harvoin, mutta kuitenkin sen verran useasti tuota etukormaa ja joutuu tuota käyttää, kun huomaa, että mitä ihmettä, että sammutin raktorin kahvitauonajaksi. Enää ei kauha nousekaan maasta ja pitää siirtää keskeltä tietä pois. Niin. Mutta, mä oon täällä hyvin vähän, mutta kuitenkin jonkun verran kerennyt askartamaan. Mä tästä reveen nuo sen vanahan viljaluukku räpeilykseen irti ja sen tämän luukun puoli jutu sitä tapista. Tai se juttu, mihin sai pultilla vetää kiinni. Ja mä tilasin 3 viljaluukkua. Tai no, mä olisin voinut sanoa sille salakavalle, että ei yksi eikä kaksi, vaan 3. Mihin se pöytätila aina katuaa? Mitähän mä sain, kun mä tätä venttapo hetkeni. Mä saan tämän maailman uimman minikrippussiin ikinä auki. Näin. Kummispäin tämä nyt tulee, kun tuo kai se, tulisiko se ylöspäin vai alaspäin? Anyways. Tämähän on, no nää, mitä nämä maksu? Jotain 50 kipale. Onhan tää niinku itsekinhan mahdollinen tehdä, mutta se on tää reunakisko askartaminen ja se, että siinä menee kyllä äkkiä se 50 eestä aikaa ja vaivaa, kun rupeaa
pelinpaloista hitsailee tuommoista tai näin. Nyt siellä kommenteissa että joku, että minulla on oma kanttauskone. En tiedä. Tähän vanhaan lukkuun verrattuna vähän pienen näppi, mutta... Mitenhän mä mittailin, mä mielessäni ajattelin, että tulisi ollut paljon isompi. Tästä sitten yksi pykälä ylöspäin, niin oliko se 40 senttiä leviä? Se olisi ollut melekonen aparaat. Tämä on vielä tuon muotoinenkin, onpas erikoinen. Ai! Justiin tuo terävä. Terävä kulma oikein. Juurihaava tuossa hitsisaumassa, että tuossa oikein törröttää tuommoinen piikki, niin kynsin on. Mä taitaa olla noinpäin. Älä kaadu. Vai onko se noinpäin? Taitaisi olla noinpäin. Joo, tuohon oikein näppärä ja fiksun näköinen. Mä vähän mietin, että hitsaisiko kiinni vai vetäisikö pulluteilla. Kerta siinä nuo valmiit reijät on ja tähän on aika näppärä porata reijät. Reijä, kun tämä poikkirauta pitää valmiiksi tämä tuo väliinkin sopivana. Niin. Joo, jos siihen tekisi... Siinä on tommonen pykälä. Se varmaan tuo pykälä on, mikä osuu tuohon lavan reunahan. No, voisi ainakin siihen, eli vielä pikkusen matalemmalle, mitä tää vanha on ollut. Tehdä kolua ja... Mutta joo, voin kyllä... Tämmöstä kaveri mulle kehua tämmöstä, että tää on hyvä, että siinä on joku hiekkapaperi ja tämmönen jonkun verran joustava tausta. Niin mä ajattelin, että ei kai enää mitään. On sitä ennenkin koitettu hiekkapaperilla rautaa hivua ja sillä ei oo mitään tehnyt. No, kyllä tämä on 50 karkeus. Kussista muistaakseni ja on sitä vielä karkiampaakin, niin kyllä tuolla ihan, kyllä mä nyt yhden kerran vaihoin laikaa tai tuo hioman jutun, mutta just nämä vanhat hitsisaumat, niin tämä, no kyllä mä tunnen tuon, että siinä kohdalla se on siliämpi mitä tuossa, mutta esim. Kyllä siinä kameralla niin kynsikin pykälän löytää, mutta hyvin, hyvin niin kuin lähellä, että se on samaa tasoa. Tässä on niin karhiaa tuo, että mä edes kynnellä pysty sitä rapata, mutta se on niin kuin hivonnut sen samalle tasolle kuin tämä mikäli tehtaan valssikuona tuossa nyt on maalijalla. Ja, mutta se ei ole sitä syvemmälle hivonnut. Että tämä on kyllä justiin, jos kuvittelisitte jotain autoho hitsaa jotain hivoa sitten tasalle, niin uskoisin, että voisi olla hyvä. Sitä mä en tiedä, että rupianko mä näitä täyteen hitsailemaan, mutta tuo voisi nyt ainakin täyteen hitsata ja tuon railon tuolta ja kahtoa sitten hivua niitä tasaiseksi. Mutta joo, se tulee apotrian rallaa siihen. Mä jotenkin kuvittelin mielessä, että olisi ollut vähän leviämpi, mutta kyllä mä uskon, että se tuostakin ihan hyvin mahtuu. Tavara tulee, jos tuohon pistää. Minkä mä nyt astuin ihan jaa.
Deutschlandiaan liittyen vanhasta valosta. Mihin ei tässä ole puhelimelle oikein? Jonkun tähän monta kertaa, kuinka monta tuntia on hallin lattiaa jo kuvaa. Unohin, että tuonnekin jää sormen väliin. Joo, en tiedä. Mä itse ajattelin, että sehän olisi ulkonäöllisesti ihan nätti, kun se olisi tuossa keskellä. Tai isä sitten tuumasta, että kuivaajallahan niin se täyttösuppilo, niin no kyllä se sopii justi ja justi, mutta se pitää niin oikeasti ajaa keskelle, eikä melkein, että kun tämä perälaija avaa. Se vielä vähän leviää se vilja, että se ei tule yli. Mutta olisiko siinä sittenkin, jos sen laittaisi niinku tuohon kohtaan. Tai ehkä, no en tiedä. Kaikki kolme laittaa vierivierään on keskellä, no niin. Oi voi, no. Mä teen tuohon vanahaa reikää täytelätkä ja pitää saa vähän miettiä, että se on niin paljon näitä lommoja, että mitä näille tekee, että koittaako näitä lyö vähän lyttyhympää ja tätä omituista reikää ulospäin. Siis se ei oikein varmaan kamerasta näy, mutta kyllä. Ne nyt niin paha on, mitä mä äkkiä luulin. Osa, että sä oli semmosia, jotka näytti aika... No en tiedä. Se voi olla, että ne... No siinä on kyllä melkoinen patti. Tänne maalijalle voi säkkiä kajota. En tiedä, tuleeko sitä vaan... Pahemman näköinen, jos niitä rupiaa lekaalla lyö. Oi voi. Täällä päässäkin tuli vähän se suoristeltua ja noita letkumpitiimiä. Sitä en kyllä tiedä kauanko nuo tulee kestää. Nuo vähän pahimmoille, että vetovarsi siihen pyyhkäsee tuohon kohtaan. Niin joo, ja olihan tuolla laatikossa, tai ainakin piti olla. Mä en oo itse tää laatikkoa avannut. Mä en aivan täysin tiedä mitä täältä löytyy. Muuta kuin nää viljaluukut. Ja. Sitten. Missä on mun loput tavarat? Kauhia laatikkoja sitten. Siellä oli Fiatin vaihekepi nämä juurikumeet, miksi tätä sanoitaan ja natiikkahan sammutin vaijeri, kun mulla on se, minkä mä tein rautalangasta, sokerinpalasta, polkupyörää, vaijeri kuoresta ja limsapullon korkista. Niin mä ajattelin, jos sen vähän professionaalinen, mä kaveri, raktoria, kokeili ja siinä oli semmonen kehittyneempi versio. Niin, sitä oli niin ilo ja onni käyttää. Minkähän tämä sitä laittaisi? Tuo tulee tuohon, niin... Keskellä, olisiko siinä? Silleen kuin tuohon... Tuohon noin ja ihmetellä, että miksi on niin laita.
Tänne näin yhdellä rautalangalla roikkuu, että se on samalla roiskeläppä. Tämäkin on kyllä sen verran ehtoa puolella, että melkein voisi vaikka uusia, mutta no. Näyttää kai, kyllä vielä menee siihen, tuo 20 vuotta. Joo, pitäis tässä jossain vaiheessa natiikkaakin jatkaa eteenpäin. Se vaan, mulla on se natiikka tuolla hallissa ja mun pitäisi siitä niitä pikalitin peli varsia ruveta taivuttelemaan. Nyt mä muuten sammutan tätä tietokoneesta virrat. Päävirta katkaisi jostain, niin kuin muukin koneet. Niin. Se on, kun nyt on ollut näitä rankkasateihin ja vähän ikävä aina tallustaa tästä tuonne nuin ja kokeilla, että joo, on vielä milli tuohon suuntaan ja vielä takaisin ja hitsata eri kohtaan ja näin. Mutta. Joo, olijat suurinahan uudet osaat maanantaina ja toivottavasti se sillä tulee kuntohoja. Ja sä pitäis T6:sta ottaa rengasta irti ja räijän väliä muuttaa, että sais tuon. Mikäs mä nyt on tämä Evermi peräänkoli? Idiot, jos niillä koittais kyntää.